Aikamatkustaminen on vanhanaikaista, hyvä ystävä. Olen laatinut uutta teoriaa siitä, miten aika tulisi sinun luoksesi. Elämäntyöni vuosikymmenien, tai satojen, tutkimustyöt ja melkein ratkaisin sen ja sitten... Siihen onkin olemassa loitsu. Ajatella. Mutta on niin paljon kaikkea, mitä taikuus ei selitä. Siinä tiede ja matematiikka ovat oikeaa taikaa. Palamattomat ilotulitteet. En vain ole keksinyt, miten ne sytytetään. Olen tehnyt tutkimustyötä koko ikäni. Eräästä varsa-aikani traumaattisesta tapahtumasta lähtien olen yrittänyt jäsentää maailmaa ympärilläni. Tiede antaa selityksiä, joita ei ennen pidetty mahdollisena. Niin, mitäs me haimmekaan? Voihan pärskivät torit! Aivan unohdin sen! Ja pukukin pitää ompeluttaa! Rarity! Rarity! Anteeksi! Voisitko auttaa? Ajantajuni meni, en tiedä miten, ja unohdin, että häät ovat jo tänään! Oletko nähnyt Rarityä? Hänen piti muokata pukuni hihat, ja se pitää tehdä heti! Luoja kiitos! Näitähän tietä, kaveri! Miksi toit minut tänne? Rarity ei astuisi kavio... Voihan pärskivät torit! Heissä on tyyliä! Hyvät herrat, olen tässä tietynlaisessa pulassa, ja huomasin teidän loistavan tyylitajunne. Saisiko uskomattoman räätälinne nimen? Minä? Onpa omituinen nimi. Teidän pitää auttaa. Tämä puku pitää korjata. Nyt on hätätapaus. Mikä tuo sana on, jota sinä käytät? Häiskä. Valitan, hyvät herrat, mutta minä en keilaa. Nuo reijät ja paikot. Aivan liikaa variantteja. Hetkinen. Suoraan. Hyvä on. Yritän sitä suoraa tekniikkaa. Niin hullu juttu voi jopa toimia. Voihan pärskivät torit. Odota! Odota! Ne raketit ovat äärimmäisen herkkiä. Kun ei tiedetä mikä ne sytyttää, ne voivat räjähtää milloin vain. Siinähän sinä. Pukuni katosi. Ja tämä oli ainoa minkä löysin kaapista. Miltä minä näytän? Miljoonan arvoiselta. Voihan pärskivät torit. Kello on jo paljon. Mennään jo sisään. Alonzi! Tietysti! Rakkaushan ne sytyttää! Miten en sitä hoksannut? Johan nyt, onko tuo mörkö?